Tervetuloa Sammon Ryöstöpelin sävelten tunnusääniä esittelemään videoon. Pelaajat ovat pelissä säveliä ja jokaisella sävellä on oma tunnistautumistapansa, jonka mä nyt esittelen. Ja tämä tunnistautumistapa tehdään aina, kun pelaaja tekee loitsua. Ensimmäinen on auringon sävelet. Auringon sävelet, heidän tunnusäänensä on seuraava. Eli aurinko pyörii, aurinko hymyilee ja sitten se pitää semmoista porottavaa lämmintä ääntä. Eli seuraava on tulen sävelet. Tulen sävelten tunnusääni menee seuraavasti. Eli se koostuu siitä, että liekit heittävät ylöspäin, kädet hiukan heiluvat, napsuttelet sormia kun kipinät iskee ja sinulla on tuima ilme. Eli seuraavana on veden sävelet. Veden sävelet menee seuraavasti. Eli sinulla on löysä olo, sinä loiskit kuin vesi ja toistat sanaa lololololo. Eli seuraavana on metsän sävelet. Metsän sävel menee seuraavasti. Humps. Eli sieltä pieni puu kasvaa ja humpsahtaa suorastaan kasvuunsa ja lopuksi vielä tönistelee maataan. Eli näin. Humps. Seuraavana on tuulen sävelet. Tuulen sävelet menee seuraavasti. Eli olet kuin trompi, laitat kätesi näin, pyörähdät kuin palettitanssia ympäri ja olet kuin trompi, joka pyörähtää ja sanot sitten tämmöisen suhina-äänen. Eli seuraavana on kuun sävelet. Kuun sävelet menevät seuraavasti. Eli olet kuin susi kuutamolla, muodostat tämmöisen puolikaaren kädelläsi ja sitten kutsut suden huudolla kuutamolle. Viimeisenä on ukkosen sävelet. Ukkosen sävelet menevät seuraavasti. Tutum, tutum, tutum. Eli isket kuin salama, isket kättäsi, taputat kättäsi ja isket eteenpäin ja näytät hiukan tuimalta. Tutum, tutum.